Herää nyt jo hei, osa 11. Herranpäivä. Tässä käsittelen Raamatusta löytyvää huipennusta, jota kaikkien kristittyjen tulisi odottaa. Apostolien tekojen luvussa 2 jakeessa 20 Pietari puhuu helluntaipäivänä. Aurinko muuttuu pimeydeksi ja kuuvereksi. Ennen kuin Herran päivä tulee, se suuri ja julkinen, ja on tapahtuva, että jokainen, joka huutaa avuksi Herran nimeä, pelastuu. Paavalikin niin ikään kirjoittaa uskoon tulleille tessalonikalaisille toisessa kirjeessä luvussa 5, että sillä te itse varsin hyvin tiedätte, että Herran päivä tulee niin kuin varas yöllä, juuri kun ihmiset sanovat, nyt on rauha, ei hätää mitään, silloin yllättää heidät yhtäkkiä turmio niin kuin synnytyskipu raskaan vaimon, eivätkä he pääse pakoon. Mutta te, veljet, ette ole pimeydessä niin, että se päivä voisi yllättää teidät niin kuin varas. Raamattu kertoo tästä Herran päivästä monessa kohtaa, jonka huipentumaksi on tapahtuva Jeesuksen toinen tulemus. On myös merkille pantava, että vaikka tapahtuma on suuri ja julkinen, eikä jää keneltäkään huomaamatta, niin kuitenkin sanotaan, että se ja ne asiat siinä tapahtuvat niin kuin varas tulisi yöllä. Herran päivä siis päättyy tai huipentuu siihen, että tulee käskyhuuto, ylienkelin ääni ja Jumalan pasuuna kuuluu. Ja Kristuksessa kuolleet nousevat ylös ensin ja sitten meidät, jotka olemme elossa yhdessä heidän kanssaan, temmataan Herraa vastaan yläilmoihin. Alkaa uusi aikakausi, 1000-vuotinen valtakunta. Mutta siitä en nyt tässä kohtaa ota esille mitään. Herran päivään kuuluu se, että sitä odotamme ja siihen valmistaudumme. Näin voisi ajatella, että se onkin pidempi ajanjakso tai yksi päivä. Herran päivään tai siihen Jeesuksen toiseen tulemukseen asti on mahdollisuus tehdä parannusta ja anoa armahdusta Herralta. On vielä armon aika. Uskovan tulisi valvoa, rukoilla, kertoa Herrasta Jeesuksesta uskosta osattomille ja odottaa Herraa. Tulisi tehdä työtä Herran viinamäessä, koska Raamattu kertoo, että tulee aika, jolloin kukaan ei voi enää työtä tehdä. Ennen ihmisen pojan tulemusta tapahtuu kuitenkin kammottavia asioita maan päällä. On sotaa, nälänhätää, maanjäristyksiä, laittomuutta. Jeesus kertoo myös tulevan suuren ahdistuksen, jonka kaltaista ei ole ollut maailman alusta hamaan tähän päivään asti. Meidän Herramme sallii tällaista tapahtuman, että mahdollisimman moni tekisi parannuksen. Ilmestyskirjan 16. luvussa jakeessa 9 sanotaan, ja ihmiset paahtuivat kovassa helteessä ja pilkkasivat Jumalan nimeä, hänen, jolla on vallassaan nämä vitsaukset, mutta he eivät tehneet parannusta. Niin, että olisivat antaneet hänelle kunnian. Kerrotaan vielä eteenpäin, että ihmiset pureskelevat kielensä rikki tuskissansa, eivätkä tee parannusta teoista.
teoistansa. Ajan merkeistä, joista Raamattu kertoo ja käskee seurata, voimme nähdä, että hyvin nopealla tahdilla on asiat maailmassa muuttuneet epävakaisempaan suuntaan. Monissa maissa kristittyjä vainotaan yhä enemmän. Myös kaikenlainen riettaus ja pahuus ihmisten välillä lisääntyy. Tätä voidaan kutsua laittomuudeksi. On myös selvästi nähtävillä, että luomakunnassa on jonkunlainen ähky lisääntynyt. Ihan jo tänä kesänäkin. On erikoisen kuumaa ja vettä tulvii monin paikoin. Ihmiset yrittävät omin avuin korjata maapallon tilannetta siinä onnistumatta. Tilanne on siinä suhteessa toivotonta räpiköintiä. Rakas kuulija, ainoa hyvä uutinen on näiden uutisten keskellä tähän kohtaan evankeliumin ilosanoma. Meidän tulee ottaa vastaan Jeesus omaan elämäämme, niin hän ottaa meidät vastaan suurena tulemuksensa päivänä. On aivan turhaa toivoa ja odottaa, että täällä maailmassa jotenkin paremmaksi kaikki muuttuu. Ja kunhan pääsemme tästä ja kunhan saadaan tuo ja tuo asia korjattua ja kaikille se sähköauto. Toivon sanomaa tähän loppuun vielä kätkettynä meille kaikille tuosta, josta äsken vähän luinkin, ensimmäinen Tessalonikalaiskirjeen luku 5 jakeesta 1-10. Mutta aikakausista ja määrähetkistä ei teille, veljet, ole tarvis kirjoittaa, sillä itse te varsin hyvin tiedätte, että Herran päivä tulee niin kuin varas yöllä. Kun he sanovat, nyt on rauha, ei hätää mitään, silloin yllättää heidät yhtäkkiä turmio, niin kuin synnytyskipu raskaan vaimon, eivätkä he pääse pakoon. Mutta te, veljet, ette ole pimeydessä niin, että se päivä voisi yllättää teidät niin kuin varas, sillä kaikki te olette valkeuden lapsia ja päivän lapsia. Me emme ole yön emmekä pimeyden lapsia. Älkäämme siis nukkuko niin kuin muut, vaan valvokaamme ja olkaamme raittiit. Sillä ne, jotka nukkuvat, ne yöllä nukkuvat, ja jotka juovat itsensä juovuksiin, ne yöllä juovuksissa ovat. Mutta me, jotka olemme päivän lapsia, olkaamme raittiit ja olkoon pukunamme uskon ja rakkauden haarniska ja kypärinämme pelastuksen toivo. Sillä ei Jumala ole määrännyt meitä vihaan, vaan saamaan pelastuksen Herramme Jeesuksen Kristuksen kautta, joka on kuollut meidän edestämme, että me valvoimmepa tai nukuimme, eläisimme yhdessä hänen kanssaan. Pimeyden lapsille Herran päivä, Kristuksen toisen tulemisen päivä, tapahtuu yllättäen, niin kuin varas yöllä. Valkeuden lapsille, uskoville, se ei tule yllätyksenä. Seuraamalla ajan tapahtumia Raamatun profetiain valossa he tietävät, milloin se on lähellä aivan oven edessä, vaikkeivät tiedäkään päivää ja hetkeä. He tarvitsevat kuitenkin kehotuksia valvomaan, rukoilemaan ja olemaan valmiit, sillä lopun ajan luopumuksen, laittomuuden, mammonismin ja juopottelun henki on heillekin viettelyksenä ja vaarana. Näihin sanoihin lopetan
tänään meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen armo, Isän Jumalan rakkaus ja Pyhän Hengen osallisuus olkoon sinun kanssasi nyt ja aina. Aamen.